Mikä ne mä yhtään tätä ihmistä tunnen nyt? Se on päissä. Niin. Päissäni apina. Pelasi 1-1 tasapeli Brasilia vastaan. Mika Nurmela oli siinäkin pelissä mukana. Litmanen. Hyvä Juhassoni syöttö Jeremekko juniorille. Litmanen. Ei ole Juhasson paitsi, että Juhasson! Ei muuta kuin pallomaaliin. Jaa! Sinne menee! Joonatan Juhasson! 1-0 Suomelle! Jari Litmasen syötöstä! Ai ai! Tintti teki just mitä hän on tehnyt koko otteluun alun ja pystyy jokseen. Nyt se pallo tuli Jari Litmaselta, jonka syöttö on täydellinen. Loistava syöttö ja siinä Velsi maalivahti tuli vähän huonosti vastaan ja Tintiltä oli hyvin katottu ja nätisti laitettu pallomaaliin. Selvästi näköjään vielä tolpan kauttakin, mutta vähän huono vastaantulo Velsi maalivahdilta, mutta hyvä suomalainen hyökkäys oli kyllä. Litmanen, Roman Jeremekko, porokara, joka saa maalikilissäkin avattua maajoukkoa. Se ei ole Kutsi paitsiossa. Kutsi tulee myös Litmanen. Kutsi ei muuta kuin pallo maaliin. Sefki Kutsi! Toinen kosketus maaliin. Pallo siis ja pallo maaliin. Sheriffi ratkaisee tämän pelin Suomelle. Sefki Kutsi 2-0. Ai ai, tämä on ihanaa. Mahtava homma. Suomi tulee ottelun voittamaan. Sefki Kutsi, tarkka veto takapesän. Mitä sanoo 71 aamuottelun mies Mika Nurmela tähän? Tätä varten vaihtomiehet on, että he tulee tuoreelta loistava syöttö ja hyvä viimeistely Sheriffiltä, että kyllä tämä peli on nyt taputeltu ja just vasta hyökkäys, mitä paikkoja me tullaan saamaan ja on saatukin tässä pelissä aika paljon toisella jaksolla ja nyt oli hieno syöttö. Mahtava viimeistely. Ota samaa syssyä myös Mika, lyhyt arvio J. Litmasen esityksestä tänään. Litmanen vaihtoo porokara tilalle. No kyllä Jari Litmanen oli meidän hyökkäyspelisielu tänäänkin. No tärkeä vierasvoitto, ei meille liikaa ole MM-karsinnoissa vierasotteluita voitettu, varsinkaan tämän tason joukkuetta vastaan. Tässä konkreettisia esimerkkiä tuore. Juhasson vähän väkisin ottaa vielä pallon. Hyvä biisi. No. Jota. Stidin. Mä en tiedä, että Veitsissä pelataan kendo. Nyt tiedän. No, aina oppii uutta. Energy.
tiukkaa playoff-vääntöä tällä hetkellä, sikeli. Ei pysty sanoa kumpi vie. Kyllä mä Devilsiin luotan. Vähän samoja. Tää loppuottelu ruvettiin kennosta puhumaan niin, että nyt kuivia sui voi jatkaa. Missä karaoke on? Me ollaan sankareita kaikki. Hieno kento ilta, mutta oli kyllä. Jengi kaiken on vittu. Kyllä mä arvostan.